Moikka! Kukapa meistä ei olisi joskus halunnut olla rekkamies? Nyt tässä on mun rekka, tän parempaan mä en pysty, mutta mä haluan laittaa tämän rekan liikkeelle. Rekka lähtee liikkeelle toivon mukaan sillä tavalla, että mä valmistan tässä akku. Tarvitaan kuparilankaa ja mitä enemmän näitä on, sitä isompi jännitehän me saadaan tohon rekkaan laitettua. Ei se niin vaikeet pitäisi olla. Kai. Olennaista muuten on myös se, että tämä kuparijohto ja sinkkilevy ei saisi sitten koskettaa näissä lodjuissa toisiaan. Hajurako välissä, niin kuin me näissä tiedepiireissä sanotaan. Sitten tulee seuraava vaihe, ja nyt tässä oikeasti olla tarkkana. Mitään takeita mä en tälle anna, mutta kuten näette, niin mä oon hirveän sympaattinen kaveri ja yritän parhaani. Pohjanmaan kautta. Nyt tää homma olisi niinku valmis. Mitataan seuraavaksi, että oikeasti tuleeko tänne mitään, eli mittariin. Täällä on 5 volttia. Baana auki. Vitsi, se voi mennä yli tosta pöydältä tietysti. 2, 1, aja! 2, 1, aja! Aja! Joo. En mä ihan pettynyt ole, koska mä kuitenkin sain tän värähtämään tän viisarin täällä. Mut eipä mitään hätää, koska kyllähän Suomessakin osataan näitä hommaa tehdä. Mä lähden nyt etsiä jonkun paikan, missä me saadaan tohon semmonen virta, että auto liikkuu. Mä oon Aki Linnanahde, perusluonteeltani utelias toimittaja. Mediassa on nykyään aika paljon ilmastoon liittyviä kauhuskenaarioita, ja mä lähdin katsomaan, onks tilanne oikeesti niin synkkä. Ja eihän se ole. Tässä ohjelmassa mä selvitän, miten niitä hiilidioksidipäästöjä vähennetään. Ja koska en ihan aina ollut koulun fysiikan tunneilla hereillä, otin mukaani Janne Käpyleen. Koska se mun akkusysteemi ei ihan saanut rekkamiehen menopeliä kulkemaan, päätin kuljeskella Espoon Otaniemeen. Täällä on mun tiedon mukaan porukkaa, jotka tajuaa ehkä pikkasen enemmän näistä anodeista, katodeista ja elektrolyyteistä. Nice weather, isn't it? Oh, you think so? Tule! Tuu! I'm CEO of this battery company, and there's some guy wandering around here. He's bald. I don't know what he's doing. Do you have any idea? Yeah, he's our crew member. He gets lost a lot, so okay. don't worry. Great. Jolla on jäänyt perunavedet. Mitäs vettä tää? Kuka se äijälle muuten sen hississä? Se olisi varmaan tehnyt näistä jotain. Tähän palikkaan siis pitäisi löytää sopivat patterit täältä. Ja tässähän mulla taitaa olla oikea heppu siihen hommaan. Ajoin koko yön. Saako virtaa tähän? No kyllähän me saadaan. Mitä tehdään? No aloitetaan siitä, että leikataan katodi, erotinpaperi, sitten anodin folio niin oikeaan kokoon. Eli tässä meillä nyt on se jauhe. Joo. Tämmöiseksi katodiksi puristettuna. Täällä sisällä on se verkko, mikä kuljettaa ne elektronit. Tää itse akkuhan toimii niin, että me niinku varastetaan tästä mustasta katodista. Nyysitään elektroneja ja pakotetaan ne tähän anodille. Mitäs ne sanoo siitä? No se alkaa sitten kiteytyä, koska siinä meidän elektrolyytissä on natriumsuoloja. Tää tabiini pitää nyt hitsaa tähän, että se virta kulkee sopivasti tätä pitkin siihen pariston napaan. Onko tää nyt mun käsissä tää homma? Tää on nyt sun käsissä ja tosta menee ihan hirveä jännite sit läpi. Vaikka mä oonkin vähän käsistä, niin kyllä musta hitsari tulee. Kattokaa nyt. Makee paikka. Eli akku tehdään näin yksinkertaisesti. Otetaan anodi ja katodi, eri metallit siis. Erotetaan ne toisistaan ja laitetaan elektrolyyttiä eli vaikka suolavettä sekaan. Tässähän nyt sitten kävi niin, että meikäläisen kädentaitoihin luotettiin just niin paljon, että nämä palikat tuli leikeltyä valmiiksi kädenkäänteessä. Onko se miten iso ongelma, Mikko, että mä en ole yhtään sorminäppärä kaveri? No kyllä se vähän sillä on tietenkin ongelma, että siinä saattaa sitten kyrvähtää koko akku. Se menee silleen päin justiinsa. Pitää olla tarkkana, että mitään palavaa ei ole, mutta
jos täällä hirveänä vettä on, niin se metallinen natrium reagoi senkaan aika iloisesti. Mutta... Miten reagoi siis? Mitä se tarkoittaa? No siis akuissahan on aina hirveä määrä energiaa, niin ne voi eri tavoin sitten purkautua. Oi jumala, se lähtee. Joo, ja sit annat vähän myöten vaan koko ajan. Mielellään tasaisesti varmaan. Joo. Tähän nykäsee, kun... Sitten päästöt polkimen nyt. Noin. No niin. Tää on vähän kuin Eskarilainen tekisi isänpäiväkorttia. No niin. Se on siinä. Tässä on tyhjä kotela, niin joo, se meni kauniisti. Hämmentävää. Ne just leikatut levyt siis laitetaan rullalle ja tungetaan patterin sisään. Eli sisään tulee anodi, katodi ja elektrolyytti. Näissä akuissahan on sellainen ongelma, että yleisemmin käytetyt metallit alkaa olla niin sanotusti kiven alla. Ja siksipä täällä kehitteellä oleva akku onkin suola-akku. Eli juttu on niin, että näihin etsitään helpommin saatavilla olevia metalleja. Ja sattupas omasti. Ne on muuten ympäristöllekin parempia. Koukuttavan näköinen, tuossa valuu tuollaista limaa. En kyllä tiedä miksi. Mitä hyviä puolia tässä on sun mielestä? No se on ihan pirun ekologinen ja edullinen akku. Jos me näytettäisiin nyt se oikea koko aineluettelo, niin siitä ei löydy yhtäkään sellaista ainetta, mikä alkaisi niinku epäilyttämään sen ekologisuudensa puolesta. Mutta se itse kemia, niin no, sitäkin tutkittiin jo 80-90-luvulla, mutta litium-ionit siitä ampas silloin eelle, mutta nyt niitä kurotaan kiinni, koska litium-ioneissa on sit kaikenlaisia materiaaliongelmia. Että akkujen kulutus, niiden tarve kasvaa niin paljon, että yksinkertaisesti metallit, mitä niissä nykyisissä litium-ioniakuissa käytetään, niin ne tulee käymään todella vähin. Ja me tarvittiin joku akku, millä ei ole tällaista ongelmaa. Mikko, sen verran tarjoushaukka Jorma mäkin on, että kun sä sanoit sen, että on myöskin edullisempi. Onko tämä kuluttajalle, siis mulle kuluttajana edullisempi? Se on nimenomaan sulle kuluttajana edullisempi. Mä oon siis oikeasti Espoon Otaniemessä tällä hetkellä, missä nämä tyypit tekee siis akkua, joka on ekologinen ja hei, toi hintapointti vielä. Kaikki tää tapahtuu siis Espoossa. This is where the magic happens. Eiks tästä nyt voi olla vähän ylpeä, hei? Suola-akku ei toki ole mikään uusi keksintö, mutta nää täällä uskoo, että ne voi ekana saada sellaisen homman toimimaan. Ja se on kova juttu. Ja toimiiko ne akut? No toimii. Meitsi pääsi vihdoinkin tosimiehen hommiin. Hyvinhän se toimii. Tää on hyvä tässä. Tää on taideteos. Te ette ymmärrä vaan. Tuntuu, että tää istuu tähän maisemaan just passelisti. Niin kuin taas aina ollut tässä. Vuosisatojen ajan. Sitten me vedetään sähköt tähän hommaan. Vitsi, nyt tää loppu tähän. Sitten olisiko se Jannella ollut joku ratkaisu, roikka tai joku tähän? Morjes! Morjes! Sä haluaisit näyttää jotain? Mulla on makee tuolla, mä oon virittänyt tuonne kalliolle, pumppu on vedessä, kaikki on ok, mutta nyt tarvittais vaan vähän virtaa. Mulla olisi tässä tämmönen härveli, millä voidaan siirtää energiaa. Se on tämmönen hyrrä. Noniin. Tohon toi. Onko se siinä? Se on siinä ja... Noniin! Yes! Kyllä sä oot Janne jännä jätkä, että jos sut kysyy roikkaa, niin sä virität Juman kautta tällaisen systeemin. No, energia siirtyy tollakin. Tää on paljon jännempi kuin roikka. Ladattiin energiaa tohon pyörivään hyrrään. Se on muuten itse asiassa yksi sellainen kehitettävä juttu ihan globaalisti. Tommonen kun pyörii vähän isompi, pyörii todella kovaa, niin siinä on merkittävä määrä energiaa. En meinannut kyllä tota uskoa, mutta tottahan toi Janne turisee. Tällaisia energiavarastoja tosiaan kehitellään Suomessakin. Idea on siis sellainen, että siellä ylimääräisellä virralla voi laittaa tuollaisen hyrrän pyörimään. Ja sitten kun taas virtaa tarvitaan käyttöön, liitetään hyrrään generaattori. Ja tällä tavallahan sitä sähköä saadaan. Homma vaikuttaa aika lupaavalta. Esimerkiksi Teraloop on tehnyt tällaisesta jo melko ison prototyypin. Painava hyrrä pyörimään vaan. Siitä voi sitten hakea energiaa tarvittaessa käyttöön. Toinen iso juttu tässä hommassa on se, ettei energiaa päästetä hukkaan. Ja siinähän jeesaa maanalaiset energiavarastot. Äiti, tuu ikkunaa! Täällä huutaa Aki! Mutta siis mikä tää paikka on?
Tää on itse asiassa maailman suurin lämpöpumppulaitos. Maailman suuri. Maailman suurin Mistä tiedät, että on maailman suuri? Tää on maailman suurin lämpöpumppulaitos tämmöisessä tekniikassa, missä tehdään kaukolämpöä, kaukojäähdytystä, puhdistetusta jätevedestä. Tällaisia ei muualla maailmassa ole. Saako tällaista koskea? Saa koskea. Siinä on eriste päällä. Se on viileä. On tosi viileä. Mitä vähän ääntä pitää? Mitä? Että vähän ääntä pitää! Pikkasen pitele ääntä! Mitä muuten pitää näin kovaa ääntä? No toi turbokompressori, mikä tuo rimpuu. Turbokompressori. Joo. Siis mitä mä just kuulin? Täällä kerätään energiaa talteen jätevedestä ja tehdään siitä lämpöä. Se lämpö sit lämmitetään vielä kuumemmaksi ja taas virtaa Helsingin kalliossa Pekan suihkuun lämmintä vettä. Ihan mielettömän kokoinen tällainen lämpöpumppu, joka on nyt siis sitä uusinta tekniikkaa. Siis mietipä sitä, että tällaisella lämpöpumpulla niin lämmittää käytännössä vaikka sanotaan nyt tuollaisen about Nurmijärven kokoisen kunnan. Siis yhdellä tällaisella. Miten näet saatiin IFK:n puolustuskalustosta? Onko se riittävä? Ei kun, sori, meidän piti. Tuossa meidän takana on nyt siis lämpöpumppu ja sit on ilmalämpöpumppu. Joo. Sen mä ymmärrän, mikä on ilmalämpöpumppu, mutta miten toi ero siitä? Lämpöpumpussa meillä kiertää tuo kaukojäähdytys ja kaukolämmitysvesi. Eli kaukojäähdytysvedistä saadaan paluuvesi, mikä kaukojäähdytyksestä tulee, on lämmintä. Se menee lämpöpumppuun. Kylmäaineella me saadaan siitä otettua ylimääräinen energia talteen. Me pystytään sillä nostamaan kaukolämmön lämpötilaa, mikä lähtee verkkoon. Ja sitten taas jäähtynyt kaukojäähdytysvesi lähtee kans kuluttajalle esimerkiksi kauppakeskukseen. Ja miksi se pitää olla noin kauhean kokoinen? Koska me saadaan mahdollisimman paljon tehoa. Minkä verran tollasella nyt saadaan kaupunkilaisille energiaa suunnilleen? Noin 20 megawattia. Okay. Se vastaa noin 25 000 kerrostalokaksia. Mutta tullaanko jossain kohtaa siihen, että pienempikin tila riittää? Luuletko, että niin kun, pitääkö meidän olla ikuisesti tällaisissa luolissa? Tää on oikeastaan luolla sen takia, koska me ollaan Helsingissä. Joo. Täällä ei hirveästi päästä tuohon Katrivalan puiston päälle rakentaa laitosta, koska silloin ei ole ihmisillä auringonottopaikkaa. Yritätkö sanoa, että jos ton laittaisi niinku Sibelius-monumentin viereen, niin siitä voisi tulla sanomista? Siitä voisi tulla sanomista ja sitten ei välttämättä ihmiset ei mene katsoa Sibelius-monumenttia, me tulee katsoa lämpöpumppua. Täällä Katrivalan lämpöpumppulaitoksella on siis 6 kappaletta 21 megawatin lämpöpumppua. Ja ne tuottaa sellaiset 126 megawattia lämpöä koko ajan. Määrä vastaa 150 000 kerrostaloasunnon lämmitystä. Maailman suurin Suomessa. Onks kova? No on. Lämpöä pumpataan tämmön näköisellä systeemillä. Ja täältä se lähtee eteenpäin ja tulee taas takaisin. Mieletön systeemi. No, pitähän se maanalainen energiavarastokin nyt sitten näyttää. Eli Helsingissä varastoidaan maanalaisiin vesiluoliin sekä lämmintä että kylmää. Olisin halunnut pulahtaa siellä lämpimässä, mutta nyt on kuulemma niin kuumaa se vesi, että olisin kypsynyt totaalisesti. Niin että mennäänpä katsomaan nyt sitten sitä kylmää varastoa. Tämähän on se perinteinen tapa varastoida energiaa, eli patteri tai akusto. Näitä me ollaan nähty tässä matkan varrella. Mutta nyt kuunteles tää. Tuolla alhaalla tunneleissa, siellä on energiavarasto. Mä en tiedä oikein mihin noi tunnelit vie, mutta nyt lähdetään tutustumaan. Mikko on messissä. Saako tulla kyytiin? Kuinka syvällä me mennään siis tässä? Tää on noin 40 metriä. Okei. Tämmönen niin sanottu karhuportti vielä edessä. Aika jännää ei pääse päästä. Karhut alas. Joo, tässä on tämmönen Keskuskadun jäähdytyskeskus. Tosi iso kylmäakku ja lämpöpumput. Tääkin on lämpöpumppu. Täällä on vähän eri valmisteisia ja ne on optimoitu eri tavalla. Eli täällä nämä lämpöpumput on optimoitu kaukojäähdytyksen tuotantoon. Eli ne lataa meidän isoa kaukojäähdytysakkuun, mikä on vasemmalla puolella. 26 000 kuutioa kylmää vettä. Pitäisikö se lähteä kattoo? Näytään kattoo. Portaat ylös! Päästään tänne kattoo yläpuolella tästä pintaa. Mistä me saadaan? Täällä onks toi katkaisija? Ei. Wow! Paljon tossa on siis vettä? 26 000 kuutioa. Ja kuinka syvä toi on toi? 41 metriä. Kierreportaat menee pohjalle asti.
Aivan tossa Pitää vähän pidättää hengitystä, niin kun lähtee pohjalle. Selitä mulle nyt vielä, miten tää kaikki siis toimii käytännössä. Tuolla alhaalla on semmoinen diffuusori, mikä menee koko tämän pitkän linjan. Sen kautta imetään kylmää vettä tuonne huoneen toisella puolella oleviin lämmönvaihtimiin. Sitä kautta otetaan kylmäenergiaa talteen ja pumpataan takas tähän yläpuolelle diffuusoriin, mikä jakaa sen veden tonne altaaseen. Tää on meidän kaukojäähdytysakku ja tätä tuotetta niin kierretään meidän putkistossa, millä viilennetään kauppakeskuksia, esimerkiksi kerrostaloja, asuntoja, mihin on vaikea laittaa mitään ilmalämpöpumppua viilentämään. Saanko mä käydä kokeilemaan? Käy ihmeessä. On kyllä erikoisin patteri, mitä mä oon ikinä nähnyt. Tämä toimintaperiaate on siis oikeastaan niin kuin sama kuin tyyli jääkaapissa. Tänne varastoidaan energiaa. Itse asiassa vähän omat energiat alkaa olla tässä kohtaa päivää vähissä, niin näinköhän tästä saisi. Okei, eli energiaa ja sähköä varastoidaan jo monella tavalla. Yksi tulevaisuuden kuuma aihe on kuitenkin vety. Jos on puhdasta sähköä, sitä voi varastoida vetyyn, ja vieläpä melko helposti. Käytännön sovellukset kuitenkin Suomesta vielä puuttuu, niin ajattelinpa kilauttaa hyvälle ystävälleni Jannelle. Eiköhän me tästä joku tolkku saada. Mä en taju hevon kukkuu nyt tästä hommasta. Mä oon käynyt Broadpitilla, mä oon käynyt luolassa, missä on vettä. Selitä mulle nyt vielä tää energiavarastointi. Energian varastointi on hyvin tärkeässä roolissa, kun meillä energiajärjestelmä muuttuu. Meillä tulee lisää uusiutuvaa, sääriippuvaista tuotantoa jatkuvasti. Perinteiset akut sisältää itse asiassa kauhean vähän energiaa, jos ajatellaan valtakunnan verkon mittakaavaa. Sitten täytyy muistaa sähkö ja energia. Lämpöenergian varastointi on niin kuin lähtökohtaisesti paljon helpompaa kuin sähkön varastointi. Mikä siitä tekee helpompaa? Voidaan ottaa vaikka iso melkein mikä tahansa säiliö, laitetaan sinne lämpöenergiaa jostain lähteestä, kunhan se on vaan eristetty riittävän hyvin, niin siellä se säilyy, kunnes sitä tarvitaan. Ja sitähän voi kierrättää sitten siellä systeemissä. Sitä voidaan sieltä ajaa esimerkiksi, niin kuin, missä kävit, niin kaukolämpöverkkoon. Juuri näin. Todella mielenkiintoista. Mikä tää vetyhomma on? Otetaan hyvistä puolista. Korkea energiasisältö. Voidaan tankissa kanniskella paikasta toiseen. Mutta nyt alkaa rekka peruuttaa pihaan. Rekka, surkea hyötysuhde tuotannossa ja kulutuksessa. Ja tähän täytyy sitten sanoa se hyvä puoli vielä perään, että sillä ei välttämättä olekaan niin paljon merkitystä, jos se on tosi edullista se energia. Niin, että sitä on tarpeeksi vaan niinku siihen. Sitä voidaan tehdä varastoon. Miten sitä vetyä sitten tehdään? Se on aika helppoa. Sattumalta oli takakontissa laitteet. Mennään katsomaan. Tässä ei vielä räjähdä mitään. Tää on nyt täynnä vettä. Okay. Siinä on vähän niin kuin alipaine. Tulinallit. Tässä on elektrolyysi. On muuten hyvä muistisääntö. Miten muistaa, että positiivinen, negatiivinen, anodi, katodi. Muista pank. Positiivinen anodi. Tätä sä muista itsekään. Tässä on anodi. Siellä on tällainen rostellilevy. Johdetetaan sinne reipas sähkövirta. Tämä alkaa pikkuhiljaa täyttyä vedyllä. Eli ei tää vedyn valmistaminen nyt niin hirveän vaikeeta ole. Kuinka paljon tää muuten poksahtaa? En oo kaittanut. Alright, no mutta ollaanko me valmiit sitten? Tästä puuttuu vielä yksi juttu. Nimittäin merisuola. Meidän täytyy saada sähkö kulkemaan elektronit vähän paremmin tuolla nesteessä. Niin Suolaa, enemmän suolaa. Elektrolyysi on tää, mikä nyt tässä tehdään. Eli hirveän simppeli keino valmistaa vetyä. Vähän lisää tätä. Noin. Jannelta löytyy peräloosterista kyllä kaikenlaista. Eli tällä tehdään sähköstä vetyä. Vetyyn upotetaan anodi ja katodi ja pusketaan niihin virtaa. Elektrolyysiä parannetaan tässä tapauksessa suolalla. Ja näin se pata porisee. Negatiiviselta anodilta porisee vetyä ja positiiviselta katodilta taas happea. Mä en kuule siitä enää mitään, kun mulla on suojaa. Mä lataan tosta ja sä painat tosta. Tästä painat. Siitä painat. Sitten lähtee. Okei. Lataan. Joo. Sitten anna mennä. Nytkö paina? Nyt paina. Tanaa. Poksuu. No vähän poksuu. Vedyssä on voimaa. No se on kyllä pakko myöntää.